Tervetuloa AA-kerhoon! Olen ollut kuivilla ja 2 viikkoa 10 tuntia. Hienoa! Mutta kerran meinasin turvautua taskumattiin. Mä oon ollut kuivilla tunnin! Mä 2! Mä 3! Mä en kestä tätä enää, mun on pakko mennä ottamaan 1 huikka. Tänepäs jo viikka! No joo joo! Kompanasta järäsin tänkyn pönkkää teet! Räkyn kälekyn! Tippaapas minulle vähän tuota valkaista vennää! Oliks Pekka? Klolin kolin! Mä oon miettinyt, että voisimme jättää viinakset kokonaan pois. Ei mä oo viinaa! Mä en Minusta se voisi olla hyväkin ajatus! Ei käy! Oho! Lopettakaa riitely, mennään ulos tekemään jotain muuta! Onpa hyvää kossua! Tämps loppu jo! Kolin! Voi vitsi loppu, lähetäänpä lillikkojen viina! Kolin! Kanttis. No jos ei kiinnosta, me mennään ilman sua. Älä riosiin. No sä ootkin tommonen luusinen rikkipits, me voidaan ihan hyvin mennä ilman sua. No niin justiinsa vitsin tolla. Hei ho, let's go! Mennäkö vaiko eikö mennä? Nyt aletaan tekeen omii drinksui vai mitä jätket? Mitä nyt? Lisää kokaiinia! No niin. Maista!